Terve vuo. Aurinko rupesi just sopivasti paistamaan. Tänä aamuna pikkusen tuosta tuunataan pikkusen mersua. Tänä aamuna jo tuunasin, laittelin nämä ohjaimet. Siitä tullut erillinen pitempi video. Välillä vähän taistelua, mutta siinähän nyt on kötöstä. Mä katsotaan sitten, kun minä saan sen videon palaa. Nyt on siihenkin postia samalla. On tullut kirjan lähetys tuommoinen. Metsä vanhalle, no et kunnon setää on, mutta nyt sitä ei mulla ole, mutta setällä ei ole puukko. Nyt tässä aukasta. Aukka se tästä nurkasta auki. Jaa, mitä siellä on lippuja? No niin, luetaanpas. Olen tehnyt hyviä videoita. Olen katsonut niitä paljon. No kiitoksia. Nyt on niitä yli 2000 tuohon niissä kahtokin. Mutta aika sissi, jos olet paljon kahtonut niitä. Terveisin Juha Sipilä Vantaalta. Ja oletettavasti nyt ei ole se Juha Sipilä, vaan niin kuin normi ihminen. Tuo. Terveisin. Minä näytän tämän nimen, koska Juha aina omalla nimellään kommentoipi aina tuolla videoilla. Kiitoksia Juhalle muistamisesta. Mitäs tässä on? Tässä on kynä, jolla voit merkata renkaat. Eli tässä on nyt sitten solid marker. Solid marker. Niin, tämä on se merkkauskynä. Solid marker. Joo, solid marker. Tällähän voi merkata kaikkea muuta. Tuomani. Solid markkeria. Kiitoksia Juhalle. Tämä tullut käyttöön. Jätän tänne mersuun jätän tämän. Ja kiitos Juhalle ja kiitos Sipelle Juhalle Vantaan suuntaan. Ja kiitos tästä. Ja minä panen sen tänne hanskalokeron talteen varjon suoja. Hanskalokeron valo on irtoamassa. Pannapa sekin. Korjata remonttia heti. Joo, katsotaan tuossa pikkuinen tuunausjuttu nyt samalla. Tässä kun näin samalla kyijillä. Tosiaankin ne itijätkin ne näihin peilin kuoret. Okei, tämä tällä puolella nyt on vielä ehjä, mutta tuolla mä nyt vähän kun minä ruoputin sitä tuolla sillä aineilla, niin tämmöset. Kromiat. Komia on kromi. Katsotaanpas. Eli tässä on nyt liimapinta sitten. Mä peilin kuoret romiiset. Vähän te kestäkö nämä kauan matkas. Mä liimataan tuohon. No pitäisi näillä kyllä en kehto Kylläpäs blindu. Sirpatta. Käykö tämä? Pitäisihän se siihen käy. Niin se ottaa tuota reunosta kiinni siihen. Tällä on tarralla nao. Katsotaanpas. Tää vähän paperille ja spray cleanerillä puhistan tuohon semmoinen spray cleaneri. Tätä. Mä kyllä pesin tämän auton pesun jäljiltä. Niin krominen peilin kuori. Kuoripoika on sitten. Noin. Otapas nyt nämä teipit pois. Minkälaiset teipit tässä on? No asennuslasit. Missä on masennuslasit? Masennus. Nyt tullaan kohta masennus. Minkälainen tässä on?
Eikö nää tuommoinen teippi on? Ilmeisesti aika sitkeä teippi. Jos ei ruppa pysymään, niin pitää laittaa tuolla sikaleikkisillekin. No lähe nyt hyvää imme. Aurinkokki pilveen männyttä etsinen perkele. Heti kun aurinko pilveen männöi, niin on kylmennä. Tuossa muuten jännä yhteen sattumana yhtenä päivänä olisin video, kun päivittiin, että onkohan tuo Raimo Höyry Häyrinen vielä elossa. Niin tyttä se oli kuollut. Nyt ihan eilinkö se oli kuollut Vemille. Semmosta se on tämä elämä. Semmostahan se on. Mikä paska siihen jo pasko jo täältä. Niitä legendaarisia joitakin on näitä. Legendaarisia hahmoja. Panna se legendaarisesti tähän käpätymään. Ainakin pitäisi omaansa. Ehkä se vielä tuonne päin pitäisi. Niin on. Niin se pitäisi ihan tuonne. Vielä niin tuon. Hetkinen. No tämä tuo toinen peili on kyllä ihan eri muu mallinen. Se tullo niinku nuuri. Kyllä ihan käyttämä. Ehkä leka. Perkele. Se aika tiukasti se kyllä se tullu jokaisen perkelellä näkyy peili irti. Hetkinen, niin. Tuohan se tullu tuon peilinkuoren päälle. Ei sitä nahokuorta, ei oteta sitä pohjaa. Vai otetaanko? Eikä oteta. Ei tämä nyt on... Tämä se on paskata niin. Noin. Tullu tuon kuoren päälle. No. No joo. Pannapas toiselle puolelle. Paperia. Paperia otetaan. Vähän paperia. Tämä on vähän niin kuin se ruoputin tuolla. Eipähän tuon pitää olla tämä ulkonäkö. Nyt voi vaikea pilata tämä ulkonäkö. Ei millään, niin mä panen nämä tämmöset niin paperia niin ei sitä oteta pois tuota entistä kuorta. Ei vaan se tämä tullut vaan sen peilinkuoren pian. Näin se on nähtävä. Hihi. Minäkin on täpitin. Siitä pois. Noissa oli vähän taistelua noissa. Nuo olukkaan niin näpäkät nuo laittu, mutta on ne nyt sinne katsotaan. Kestääkö ne mukana sinne?
Aikoinaan kaikilla huippumiehillä, joilla oli mersu, niin oli nuo. Ilman ohjaaminen. Nyt tämä vaan pannaan tuohon. Paperi. Noin. Mulla on se vielä koriste. Korina Schumacher. Noin. Käskin tää vähän huuteta sitä. Kiilotto pitten. Romia on romiset peilireunukset romia. Ne on romia, kun on komia, kun on romia. Romia, kun on komia, kun on romia. Vähän paperia. Rasvat pois paperia. Siinä on ne. Siinä ne on. On ne. Siinähän ne nyt on. Onhan ne. Siinähän ne nyt on. Onko ne nyt hyvän näköiset? Hä? No joo. Kyllähän ne näyttää jänskältä. Paperi lähtö, perkele. Joo. Joo, sitten tullaan noihin tuulohjaimiin laitosta erillinen video, mutta otetaan sitä sitten. Siinä on nyt on kromiset kreunukset tuossakin, kromia ja ikkunan nuo pokaatot ja pokamarkkinat. Joo, pientä lait, tuunasta vanhalle mersu perke.